Hyvää perjantaita vaan kaikille. Joo, tuommoiset lämpötilat, 10 astetta. Joo, tuossa poikkesin kaupassa vähän taas täydennyksiä viikon lopuksi, niin ajattelin nyt sitten kuvata pikku videon siitä. Otetaanpa siitä paistopisteen, mikä tämä oli, juusto. Patonkin. Tuosta voisi pikku testinkin tekaista tässä jossakin vaiheessa. Sitten ranskanleipä. Pari kappaletta hoviruokalihapiirakoita. Ne oli jossakin tarjouksessa vähän mukaan. Ruispala. Sitä nyt kyllä onkin täällä pakastimessa, mutta ostin nyt kuitenkin. Sitten juusto, sininen lenkki. Tämä oli ihan hyvä. Eilen aukasin tämmösen, niin joskus aikaisemmin ostanut sen, niin tosi hyvä. Mukavasti sitä juustoa. Niin ostin nyt sitten toisen tuonne. Toki oli tarjouksessa plussakortilla, oliko euro 95. Sitten puolalainen paprika, yksi kappale, se oli 99 senttiä kiloa. Tälle tuli hinnaksi 25 senttiä. Sitten pirkka, jahtileikkele makkara. Tämmösen ostin tosiaan, kenenkäs valmistama tämä on. HK-Scan Finland Oy. Joo. Lihapitoisuus 28%. Liha ja lihaverrattavia valmistuja annetaan yhteensä 52. Elikkä siinähän on sitten vaikka ja mitä jauhettu sinne sekaan. Jaha. Pirkko kevyt maitoa. 3. No. 3 spötikkää sitä. Ja sitten pitkästä aikaa valkosipuli, suola, kurkku ja muutama kappale. Mitäs nämä on? 799 kilo. Ja ei muuta kuin Ileille terveisiä. Ilehän sen ruokan. Nämä oli muuten tuon, ei ollut myrttisen, nämä oli rasilaisen. Rasilaisen valkosipuli, kurkut oli nuo. Joo, ja pari kappaletta K-menupäärynä ja siidereitä. Sitten ostin tuonne jääkaappiin. Ei siinä ihmeempiä. Tuommoiset täydennykset nyt tähän perjantaihin ja näin. Hyvää viikonloppua vaan kaikille ja semmoista. Niin se vaan syyskuukin kääntyy kohti loppuaan, että ensi viikollahan se on viimeinen viikko syyskuuta. Joo, mutta ei siinä ihmeitä. Palaamme asiaan. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.